että mun lääkäri totesi, että voisit harkita ammatin vaihtoa, että rupeen vetämään rekkoja hampailla. Välinen narskuttelu on murskanut lähes kaikki hampaat henevätiläisenhän Riitta Ikosen suussa, ekat jo alle 30-vuotiaana, eikä purintikiskoistakaan ole apua, koska nekin Ikonen narskuttelee öisin rikki. Nuorempana varsinkin, kun noita rupesi noita hampaita hajoamaan, niin kyllähän se tuntui jotenkin hirveän nololta. Että ihmisen leuoissa olevaa voimaa voikin verrata petoeläimen puraisun voimakkuuteen, näin sanoo hammaslääketieteen opettaja. Kaikki ei kuitenkaan saa purtua pureta kiskoja hajalle, ja näiden kiskojen käyttö onkin arviolta kaksinkertaistunut tässä viimeisten 10 vuoden aikana. Hampaiden narskuttelu tai pureminen yhtään, sehän ei johdu mistään virhepuremasta, vaan syy on keskushermostossa. Toisilla narskuttelu voi laukaista esimerkiksi stressi ja toisilla vaikkapa tupakka. Sitten se voi saada myös perintönä.